yhteen. No niin. Ja nyt heti alkuun mä olen keksinyt erään nerokkaan knoppikysymyksen jalkapallosta, kun jalkapallossahan ei saa tehdä kädellä maalia. Mutta minä olen keksinyt, kuinka kädelläkin tehty maali hyväksytään. Miettikää sitä tunnin ajan. Minä sitten loppujuonossa sen ilmoitan, kuinka voidaan semmoinen tehdä. Siis täysin laillisesti. Ja sitten vielä, nyt alkaa tämä, tai superpesiksissä nämä spedenspelit taas, niitä pelataan nämä tauvoilla. Ja sitten syksyllä kaksi parasta pääsee sitten tänne pelaamaan. Aiku hyvä. Niin. Oikein hyvä pesäpallo muutenkin. Hyvä ja pesäpallo. Päivää sitten Riku, mutta sovitaan, että elää purista kovin kovaa. Odotan ihan näin hennosti vaan. Viimeksi oli täällä, niin käsi oli kaksi viikkoa paketissa. Esittele itsesi. Joo, Riku Kiri Helsingistä ja ammattina tällä hetkellä voimamies. Siinä saavutukset lähiajot voisi sanoa, että Suomen mestaruusmitaleita, EM-mitaleita, MM-tasolla 3 kertaa mitalia. Aivan. Ja tosi kiva on se, että näitä nähdään, mutta Eurosportissa aina näitä kilpailijoita. Nyt on kiva katsoa, kuinka suomalaiset, me Suomessa olemme niitä kyllä vahvoja jätkiä. Voi huutaa niin. Hyvä Suomi ja heiluttaa Suomen lippua. Tervetuloa ja Kaarina esittelee. Kaarina Suomperä, lastenkengän kummeena täällä tänään ja muuten sitten aina kouluttelemassa näitä hyviä tapoja Pertille ja kumppaneille. Kyllä. Ja ehkuttamassa Suomesta. Ja hyvin tunnettu golfpiireistä. Hänellä on maailman tarkin raivi. Pallo löytyy aina 2 metrin päästä. Tärkeää, että pallo löytyy joo, vai mitä. Mutta golfikin on etiketty. Kyllä. Ja sitten Jenni Päivää. Terve. Esittelen. Jenni Ahola Tampereelta, Airopi Kohea Malli. Niin. Ja kerrotaan nyt vielä se, että hän on juuri se tyttö, josta se olut mainoksessa. Olemme saaneet ihan lopuisia kertoja. Mutta turhaan sinne menty kuule peittelemään. Mitä ihmeen softia siellä on päällä? No pitää nyt softia. No pitää nyt pienet siis softit olla. Pitää olla vähän jotain. Joo, kyllä. Kyllä. Saunassa loput ja arvailu varaan. Eikö saunassa aina? Ja Jouko, terve. Esittele. Ahola Jokki Hämeenlinnasta ja tämän hetken voimamiesten hallitseva maailmanmestari. Niin, huomatkaa, voimamiesten hallitseva maailmanmestari. Tämä oli leikkiä, eikö ollutkin? Mutta hei, kertokaa mulle ihan, että onko sitä 300 punnerusta muitakin tehnyt kuin sinä? Se on aika moinen minusta. No on niitä maailmaa. 300 kiloa. Suomessa se on vielä, mun tietääkseni, muilta rikkomatta. Toivottavasti tulee muita. Joo, siis kantaa mut kotiin. 300 kiloa penkiltä punnerettuna, sinä pitää olla vahva penkki. No niin, hyvät katsojat, voimamiesten ja kauniita naisten kilpailu alkaa nyt. Arvotaan leikkiölle pelinumerot. Virallisena valvoina toimii Reijo Pöyhönen. Hyvää iltaa. Pelinumero 1. Ammunta. Riku keltainen. Keltainen 1. Kaarina vihreä. Vihreä 4. Jenni punainen. Punainen 2. Jouko sininen. Sininen 3. Niin tämä Jouko ampui harjoituksessa napakympin, mutta siitä huolimatta otan mä semmoisen riskin, että jos joku ottaa nyt 3 tai 4 tonnin haasteen, niin mun pitää saada yksi parempi. Ottaako joku? Näytä Joukon. Kyllä, minä otan ainakin. Monenko tonnin? 4. 4? Oho! Ja muuta ei näköjään ota, selvä. No nythän tulee jännää. Ja sitten elä purista pyssyä mäsäksi. Ota semmonen. Ja tämä malli entisi. Joo. Ja ei kun ampumaan. Kahdeksan. Ei ollut tyytyväinen. Mutta aika hyvin. Herra rupesi ähkimään, kun ampui kuule 8 ja se on jo sentään kuule. Se on melkein niin kuin silmien väliin ampunut. Mutta Kaarina. Ja 7. Kyllä kuule kannattaa olla tyytyväinen, mutta Jenni ampui nimittäin 9. Joo. Tai 10 voisin kyllä kansan ei no, ampua. Kyllä lähdetään nyt 9 vaan liikkeelle varovaisesti. Alemmaksi. Ja oikealle alemmaksi, oikealle. Hyvä. Kun minä yritin sanoa, että oikein. Hyvä. Ei alemmaksi. No niin, ja se 2 kasia on. Ja nyt tulee tämä 4 tunnin haastaja sieltä. Vilhelm Tiel. Ei, kun se laukes vahingossa, joo. Semmoinen annetaan uusiksi. Pitää olla tähtäämässä ennen kuin. Hyvä. Ja 10. Voi sentään, että sun piti voittaa tää. Niin. No nyt se on 4 tunnin haaste, ei voi mitään. Ja se on kuule 1 laukaus vaan. Mut mitä mä taas ohittaa? Odotanko 2 laukausta yhteistulossa? Ei oteta. Ei mene siihenkään lankoon. Ei mennyt siihenkään lankoon. Oi oi. Ja 8. Ai, liian kova paine. Ole nyt hyvä. Jos naamun käsin, se on tasapeli.
Tasapille muuten saa tonnin sitten, hei. Aha. Joo. Mitä tammo sitten? Pikkusen tuulla. Kolmonen. Siis en mua eläkseni ampunut kutosta. Mitä hemmetti? Mä nyt näytän, kuule, kato, mä ammun, kato silmät kiinni, kato vielä paremmin kuin... No ei, voi juu, miten tää nyt näin meni? Nyt pysy... No, nyt ollaan ihan hiljaa tästä asiasta, kiitos. Ei kerrota kellekään, vai pidetään me meidän keskistä. 4 000 sulle. Peli numero 2, rallilauta. Tiedättekö mitä? Minä en ole edes tiennyt, että ammuntataulussa on semmoinen numero kuin 6. Ja sitten minä kuitenkin löydän sen sieltä ihan omin nokkineni, niin että... Elämää. Ja tässä laissa mä en ole mitään eteen. Mä oon nyt niin tuskastunut tästä. Kerta kaikkia, otatko 4 000 vedon? Otatko? Otan. No niin, okei. Rupee vähivauvinen saada vähän hymyillä. Tämä on niin sanottu huumorituokio näille taustalla oleville. Kiitos, Pietti. Alkaa nyt. No niin, saadaan... Eihän. Karna ajaa. Mitä? Karna ajaa hyvin. No niin, ja 4. Tuleeko 5? Mitä? Ja 6 viivaakin on rikki. Ja 7. Ei oo totta. Nyt kuule hymy hyyty meitä. 7 viivaa. Miten sä noin hyvin? Miten sä noin hyvin ajoit? Jouko. Kun minä ruvetaan huumorituokio, niin... Oletko se hillitty ihminen? Meiltä hyyty hymy lähtee nyt. No, kyllä täältä joku humoristi löytyy varmasti. No nyt se löytyy. Nyt se humoristi löytyy. Hän ajaa, hänellä on oma liikenneympyrä tuolla pusikossa. Hyvä. Joku, kato nyt. Hemmetin 5, 6 ja 7. Tuleeko 8, 9, 10? 10 viivaa. Aluksi sätkittiin. Eihän tässä nyt pääse ollenkaan hauskuuttamaan ihmisiä. Riku, pannaan tämä ratti tuota... Noin, sillä tavalla. Neuvo, valmiina. 10 viivaa joukolla lähtee nyt. Nimittäin joukon on pakko olla tämän voittaja nyt. Ei olekaan pakko olla voittaja. Jos se nyt löytää sieltä sen oikein suunnan, löytäähän se. Löytäähän se. Ja 6 viivaa. 6 viivaa. No niin, 6. Se on toisesta parempi. Ei kun kolmannesta parempi. Ja Jenni. Niin. Jennistähän nimittäin ei tiedä. Mähän on ajokortti. On. Useampia, niinkö? Mulla on 2 ja 3 ajokorttia. Lähtee. Aijaa. Nyt. Vuosia ajanut autoja. No niin. Kyllä on kyllä rauhallinen, on sun tyyli kyllä. No niin, miksei tää käänny? No miksei käänny, kun sun pitää potkia. No niin. Kyllä se oli Jouko. Tänne näin. 4 000 haastikko vai? 2. Ai 2. 2. Siis sulle ei anna mitään eteen, 2 000 haaste. Selvä. Sä et 10 viivaa. Paina tuosta sitä pitkää näppylää siellä, ei vielä. Ampua täältä sen tanssilaukauksen. Siis eikö tule enempää kuin 2? Ei, aha, selvä. Käyntiin nyt. Nyt mä ajan kyllä semmoista vauhtia, että joo. No ei joo. Enkä mut tätäkin häviä vaan. En voi hävitä tätä. Ei, no. Nythän tää menee ihan läskis. Nythän tää menee ihan läskis. Tule nyt. Enhän vielä sanusti. Sain mä 10 viivaa. Sain nämä 10 viivaa, joo, 6, 7. Hui hemmet. Siis mikä ihme mies sä oot, kun sä viet multa hermot koko ajan? Hän on voimamies. Kuule, kohta odotetaan merimiespainia. Tykkäätkö olla selälläs maassa? Vai katossa? Johan se, se kokeiltiin. 1 000 markkaa sulla. Kiitos. Peli numero 3. Potkupallo. Arvoisat kilpailijat ja katsojat, me olen tässä jo 4 viikkoa toitettunut peleissä, että Ranska tulee voittamaan maailmanmestaruuden jalkapallossa. Tämä tehdään viikko sitten, eikä vieläkään tiedä miten kävi, mutta se tiedetään jo, että Ranska on jo finaalissa. Ja te tiedätte jo, kuka on voittanut, mutta me ei vielä. Mutta paitsi minä kyllä tiedän. Okei. No niin. Ja sitten Riku. Aikaa 15 sekuntia. Aika alkaa nyt! Ai, meni välistä. Nopeammat liikkeet. No nyt se kyllä meni ihan äitis. No ei, ja 2 kertaa samasta välistä. No niin, ja nyt on 2 jo hyvä. Ja 3. Tuleeko 4? Ei kerinyt. 3.
Niin Jenninkin tässä huuteli, että brassit voittaa varmaan, mutta sinä vaan luulet, mutta minä tiedän, että ei voita. No niin, valmiina. Aika alkaa nyt. Ja yksi, eka potkulla yksi nuri on hyvä. Ja kolme, nyt tulee hieno tulos. Pane vihreälle viivalle se pallo. Neljä nuri on nyt vielä yksi, niin se on ylivoimainen voitto. Jees! Kerta vielä nopeasti. Aika loppuu. Hetkinen, nyt täytyy tarkistaa, kuule, lähtikö vihellys ennen potkua. Jenni, sait vaan neljä vihellys, lähti aikaisemmin. Kaarina, aika alkaa nyt. Yes, hyvä. Se alkoi terävästi. Terhäkäs alku. Ja ei ihan. Pane pallo vihreälle. Ja yes. Sillä tavalla. Ja nyt kaikki kerralla. Ja kolme. Hyvin menee, Kaarina. Ja kolme. Et ihan päässyt, kuule, niin kuin finaaliin saakka. Mutta palisaka kreivittäneen tulokseksi aika hyvä. No niin, Jouko. Viidellä oot jo voittaja. Ja neljällekin, jos teet nopeammin kuin Jenni. Aika alkaa nyt. No, kato, oi, kolme meni kertaheitolla. Ja eikö saa enempää, Saa neljä ja vielä yksi. Vielä yksi. No, meni hosumiseksi. Ei saanut, neljä. Se meni nyt siihen, että kumpi teki nopeammin, Jenni vai Jouko. Jenni, voitit 2 sekunnilla. Kiitos. Ja nyt ennen kuin haaste alkaa, mä kerron, että mä olen treenannut ihan ihme potkua. Ja ensi viikolla minä tulen sitten näyttämään sen. Se ei ole vielä ihan valmis. Te kannattaa katsoa ensi viikon ohjelmasta tämä potkukilpailu. Jenni, moneko tonni haaste? Saat 4. Ota kunnon haaste, jos 5 kaadat. Okei, paljon se on silloin? 3. 3, selvä. Siirry pikkusen sinnemmäksi. Siis 3 on. Niin. Jos tehtikään tämä kaikki. Niin kaikki. Joo. Kaikki. Aika alkaa nyt! Apua! Älä kaada. Ohi mene. Ei. Jes! Siinä se on. Ai. Ilman ihmepotkua. Mutta ensi viikolla mulla on ihmepotku valmiina. Huoma. Siis 3 tonnia hävisit. Ei mitään rahaa. Kiitos. Speli numero 4. Sanarinki. Ja nyt on semmoinen kisa, että se monttu nenän alla pitää ehdottomasti pitää kiinni ja painaa sormella vaan heti kun tiedätte, mikä sana tuohon rinkulaan ilmestyy. Se on ihan pelkkää lukukilpailua. No niin. Ja sitten minä kysyn siltä, joka on painanut ekana nappulaa, tietääkö hän. Jos hän tietää, hän saa pinnan. Jos ei tiedä, muut saa pinnan. No niin. Ja ensimmäinen sana tulee nyt. Kaarina. Salminen, joo. Sano vähän kovempaa, että me ei varmaan kuule. Salminen. Oikein, Salminen. Kiitos, Pertti. Mutta tiedätkö etunimenkin vielä? No, tarjoisin Eskoa. Tai... Esko, no niin, okei. Se on hyväksytty. 8 markkaa lisää, kun tiesi etunimenkin. Selvä. Ja toinen sana. Nyt. Se oli Jouko. Kenraali. Aivan oikein. Kenraali. Esimerkiksi nimeä nyt. Mitä? Nimi pitää myös sanoa 8 markalla. Niin, no joo, tiedätkö, Andrew, aivan oikein. 9 markkaa, Andrew, sä muista kenraalista vain 8 markkaa. Hyvä. Se on, ensimmäistä kertaa tuli markan kohotus tähän systeemiin. Tässä huutakaa. Ja seuraava sana, nyt. Riku. Piirakka. Piirakka, juu, mikä, joo, mikä piirakka? Kauka torttu. Mikä? Karjala. Ei, nyt se meni väärin. Pakko vähentää 8 markkaa. No niin, se oli siis, piirakka se oli, kyllä. Karjala. Ja 4 sana tulee nyt. Kaarina. Virtanen, jees. Noin niminen. Kyllä, Virtanen. Vanha poikaystävä. Ja 2 sanaa tähteillä ja tilanne on se, että Kaarina johtaa muuten. Sana tulee nyt. Jenni. Ruutana, jees. Nyt on tiukkaa. Viimeinen sana lähtee nyt. Jouko. Kiikari, aivan hyvä, oikein. Se on niin, että Kaarina ja Jouko ovat nyt finaalissa 2. Ja nyt tulee muutama, nyt vaan te. Sana tulee nyt. Ei tule vielä. Jouko. Oliko Saturnus? Oli, Saturnus oli, kyllä. Ja Jouko tempas tonni siitä, onneksi olkoon. Kiitos. Ja aluksi toivotellaan tervetulleeksi virallinen valvoja Matti Launiainen. Ja sitten vaan
nostelemaan sitten ensi viikon kilpailijoita. Meinaan tämän kasinoarvon kilpailijoita. Täältä löytyi 3 TV-tunnusta ja Marja Koskinen Jyväskylä. Marja Koskinen Jyväskylästä ja toinen on nimittäin mieshenkilö. Samoin 3 tunnusta ja Saija Viitanen Ylinen. Että miehen nimi on Saija vai? Oho, no ei se mitään sattua semmoista. Saija Ylinen, mistä päin hän oli? Ylinen. Yli. Saija Viitanen Ylinen. Niin, Saija Viitanen Ylinen, selvä. Tervetuloa ensi viikolla. Speli numero 5, kortin värin arvaus. No niin. Oho, no niin. toinen Otto. Oi joi, kyllä alku epäonnistui surkeasti, mutta nyt ollaan tarkkaan. Nyt vähän hämmennetään korttia näin varovasti, että ne ovat sekaisin. Minä hämmennän tällä puuroakin. Mä otan sormiin sitä ja tiputtelen takaisin. Joo. No niin, punaista ja musta. Ja nyt tehdään semmoinen, että aluspelaatte te keskenänne ja te keskenänne voittaja pääsee finaaliin. Eikä niin kuin kaikki yhtä aikaa, se on nimittäin vanhan aikaista. Mikä Riku, olisiko sitä punaista vai mustaa saatava? Se on punaista. Oikein sanottu, niin. Ja Kaarina, se on lähtö kyseessä jo. Ei sinistä ei oleko? Ei. No sitten mä otan musta. No kun mä sanoin, että se on nyt lähtö edessä. No kiitos näkymiin. No saat olla tarkkailemassa. Hyvä. Riku jo finaalissa, Jenni tietää varmasti. Musta. Niin on. Kato, oli. No. Niin oli, joo. Ja Jouko. Punan. Ja oli. Te olette vielä. Ai niin. Ja. Nyt se on punainen. Niin on! Kato, mistä mä tiedän? Punainen. Ja ei ollut kuin musta. Jenni ja Riku finaalissa. Ja Riku arvaa ensiksi. Punainen. Saat vaihtaa. No pidetään punainen. Pidetäänkö? No se on sun onni. Se oli sun onni, että et vaihtanut. Jenni sitä kanssa vaihtaa. Se on myöskin punainen. Saat vaihtaa. En vaihda, punainen. Ei, voi. Varmaan musta. No niinhän se on. Se on tehty mille kertaakaan epäonnistunut. On punainen. No saat vielä kerran vaihtaa. Ai nyt kun mun pitäisi vaihtaa, no, mutta se on kuitenkin punainen. En ole kattonut. No oli, nyt ei saa enää vaihtaa. Sinisestä vaihdetaan punaisen. No jees, näähän on tosi hyviä. Ja sieltä vaan sano, mikä punainen tulee. No on, yes. Ja nyt vauhtia. Nyt. No ei. Ja sulla on nyt voitto kyseessä. Ei. No, te olette kyllä tasavikisiä. Nyt taas menee väärin. Musta. No yes. Olihan siinä. Yes. Se on siinä. Hyvä. Ja 2 vai 3 tonnin haaste? 2 vai 3 tonnin haaste? 2. 2, selvä. Punainen. No ei ollut, mutta nyt se on kato. Oho, punainen. No ei ollut. Musta. No oli. Oli. No, nyt se on punainen. No niin oli, jatkuu. Musta. Oli. Ja nyt se on musta. Niin oli. Ja. Punainen. No ei voi olla kuin musta, mutta nyt se on musta. Eikä ollut kuin punainen. Punainen. Pakka loppu. No oli. Ja musta. Oli. Musta. Ei pysty enää sanomaan musta vai. Musta. Ja punainen. Nyt sen täytyy olla punainen. Niin oli, voitti. Oi, ja pakkaa jäi sen täysin. Oi, pakkaa jäi vielä. Pannaan loputkin tuonne kymmenen kerran alussakin huonosti. Kolmen tonnin haaste kooli. Se oli 2. 1000 markkaa sait. Speli numero 6, lattia biljardi. Jenne, no. Otatko? 3 tunnin haaste, jos mä annan yhden eteen. Mutta jos no yhden, et en ota varmasti. Selvää, anna mennä. Ei varmasti ota. Tulla. Oh yes. Se on hyvä lyönti kuule. 2. No niin. Ja lisää. Hyvä. 2. Joo. Vauhtia vaan. Jos kävis säkä. Jos kävis säkä. Niin. Kato, osuuhan se. Ei osunut. Mm. Ei. Yksi vielä. No 3 kuitenkin saat, kun nyt kannattaa vielä aika kovaa se viimeinen. Oikein hyvä, Jenni. Oikein hyvä. Ja lyöntiä. Oh, sormet. No niin, lyö. Sormukset ottaa tielle. Wow. Ja tulee sitä 3. Hyvä. Ja tuleeko 4kin? Ei tullut. 3. Riku, 1 eteen, annan 4 tonnia, käykö? Ei. Aha, anna tulla. Anna tulla vaan. Ei kovin pitkiä tähtäyksiä. Ai, kun se menee ohitte. Kuule, se meni pikkusen ohitte. Ja siitä
Sitten ja kaksi ja kolme tuli. Se oli loistava lyönti se. Oli pieni kierre nimittäin siinä pallossa. Ja neljä. Johtotilanne. Onpa hyvä, ettei Riku ottanut 4 tonnin haaste. Mun olisi pitänyt saada 5 jo. Anna tulla. Ja kaksi. Nyt, joo, nyt se pitää lyödä se seuraava pallo siihen vihreälle ja sitten yrittää siihen saada. Joo, tuli vähän liian luja. Sekin menee. Sekin menee. No niin, se loppui jo. Se loppui siihen 2. Ja Kaarina, kohti mestaruutta anna tulla. Kohti 5 huipputulosta. Kato, siihen tulee 2. Ei, kun sattui suoraan päin. Se oli armoton muna. Siihen väliin seuraa molempiin vielä. Kaikkiin 3. Ja lyöntiä. Kato, kato, ei kun edelleen on, nyt on 2. 4 voit saada siitä hyvälläkin nokkeella. Kato, kato. Ei, oi, 2. Se meni ihan millistä. Voittaja on siis, kuka se oli voittaja oli? Mulla ei tullut nyt sit sun ansiosta niin. Riku, sinä sait 4. Jos minun pitää saada 5, paljonko on tämä rahasumma? Riku, nyt kannattaa. Viiteen laitetaan sellainen keskitason veto ja 6 maksimiveto. No 6 ei missä tapauksessa, siis 5-3 tonnia. Selvä. Selvä. 5-3 tonnin veto. Tässä suomalainen mies polvillaan. Pikkasen tärisellä. Tämä on aina hauska nähdä. Kato, tuleeko 2? Tuli 2, mutta meni pahasti levisi. Ai ai. 2. 2. 3. Nyt en saa millään kuule nyt. 5 enää tuoltakin mokkeilla pitää yrittää. Enkä saanut yritin vielä ohuesti, voi harmi. Kiitos. Voi. Ei olisi pitänyt yrittää noin. 3 tonnia sun. Oho. Speli numero 7, pujottelu. Ja nyt on tämä pujottelu. Ensimmäinen pari on Jenni Ahola, Jouko Ahola. Oletteko muuten naimissa keskenänne? Ette voi. Mitä veikkaisin? Ai siis ette vielä, aha. No niin, mutta ehkäpä tämän jälkeen tässä nimittäin tutustuu tarkemmin toiseensa. Samanlaiset kuumut molemmilla. Valmiina. Sitten lyötte pöytään 3 kertaa lakautuudessa. Aika alkaa nyt! Sujuvasti menee. Tukka lähti jännittä päästä jo. Onneksi oli oma tukka. Ja toinen kerta, oi, kyllä se, tässä on muuten liikuntaa mukana tässä, se, ja sitten pöytään. Jossa pöytään. 14 sekuntia. Hei, se oli, sinähän tepasti nyt ympäri studion lattia täällä pidemmäkin matkalla. No niin. Ja nyt alus kokeillaan, mahtuu tämä Rikun päälle läpi. No. Tiukalle ottaa. Okei, aika alkaa nyt. 14 sekuntia. Nyt yhteistyö pikkusen ontuu tässä. Elävä Rikusäre pöytää sitten, kun temposit sen. Ja toinen kerta, pöytä on jo tiukkuun. Kolmas kerta ja pöytä. Ai, nyt sä löit muuta sormen poikki siinä samalla. Oho, kyllä se niin on, että herrasväki täällä tämä poikki, ei voi mitään. Ja sitten, Milläkö? Ajan perusteella. Ai, 14 sekuntia tekivät te 15 sekuntia. Juhu, kyllä. Kyllä, saanko pyytää siirtymään tänne katsomon puolelle? Aloitaanko mä? Joo, 5 kertaa alakautta ylös. Ei ole kiva olla. Ei ole. Ei vielä. Aika alkaa. Ja Jouko tekee hyvin lähellä pöytää se muuten. Ja 3. kerta. On, tyyli on ehdottoman aika sujuva. 4. kerta ja 5. kerta sitten pöytään. Hyvä kuitenkin. 12 sekuntia. Jenni. On paha. Tää on kuule sulle. Tää on, sinä teet kuule mennen tullen tuohon aikaan. Älä nyt puhu vielä. Jenni lupaa 6 kertaa. Hei, 4 tonnin haaste keskenänne. Okei, valmiina. Aika alkaa nyt. Kyllä nyt alle pitää mennä sen. Joo, toinen kato. Ai, 3. kerta vaihto jalkaa välillä, 4. kerta ja 5. kerta ja pöytä. Jes, 1000 markkaa tullut! Hyvä. Mitä minä sanoin? Hyvä. Hyvä olit Joukokin, ei siinä mitään. No, jätetään puhumatta. Kiitos. Speli numero 8, ajan arvaus. Ja nyt ruvetaan arvailemaan aikaa ja ensimmäistä kertaa sitten minä tulen suorittamaan tässä haasteen voittajaa vastaan. No niin, ja pyritään mahdollisimman lähelle 2 sekuntia,
kun mä sanon käyntiin nyt, niin painatkaa sitä nappulaa. Käyntiin nyt! Ja kaksi yritystä. Kaarina 109139. Kuule, Kaarinalla menee aika nopeasti, kun 2 sekuntia menee sekunnissa sulta. No niin, nollataan 2 sekuntia, pitäisi saada jäämään sinne. Käyntiin nyt! 154166. Jenni voitti molemmat kerrat! Kyllä. No niin. Ja sitten Jenni on finaalissa, pojat. Pojat sieltä. Sen puolimmainen nappi. Joo. Joo, kyllä. Valmiina, 2 sekuntia käyntiin. Nyt! 158125. Riku huomattavan paljon lähempänä 2 sekuntia kuin Jouko. Onko nollattu? Mennäänkö se kello katoa sieltä? Okei. Okay. Siis Riku johtaa 1-0. Käyntiin nyt! 198192. Riku voitti 200 sekuntia vaan heitti Rikulla. Okei, okay, ja sitten Riku ja Jenni. Riku ja Jenni. No niin. Ja selvä. Mun arviotonta. No niin. Valmiina. Ja voittaja pääsi haastamaan. Käyntiin nyt. 204182. Riku on aivan mahdottoman tarkka tässä lajissa. Rikulla 1 pinna. Käyntiin nyt. 204202. Jenni voitti sen. No niin. Nythän se onkin tiukalla taas. Ja ratkaiseva suoritus käyntiin nyt. 212182. Sen voitti Riku. Riku voitti, juu. Ja sitten, nyt Rikua vastaan sitten hyvä. Haaste. Eipä ole koskaan ennen vielä meinkään tätä yrittänytkään. No niin. Vaihtakaa aika. Ottakaa nyt. Minä sanon, koska pannaan sitten, että suurin piirtein käyntiin, sitä tarvitsee just sinun laittaa. No niin, käyntiin nyt. Aika. Minä voitin, ei kun mitään, sinä voitit. Hemmet, elä painaa yhtä aikaa kuin minä. Se kyttää. Sä johdat nyt yhdellä. Voi harmi. No niin, käyntiin nyt. Nyt mä voitin takulla. Minä voitin takulla, kato se on tasan. Näettekö, katsokaa. Katsotaan lukemia, katso. Oi, kiitoksia. No niin, siis sadassa on tarkka mies. Ai, nyt se ratkii. No niin, mä saisin vähän silmää sua, mä en pannukkaan yhtä aikaa. No niin, käyntiin nyt. 221. Voitin. Mä oon harvittu, kun sä kyttäsit koko ajan mua. Mistä roolit? Niin päin, että minä kyttäsin sua, kyllä se niin oli. Mut aika hyvin. Unohdittiin sopia vedosumma. Se oli sun onni. Niin. No. Tonnin sait. Unohdittiin sopia vedosumma. Mä hermostun niin, kun etää kertaa teit tätä. Tonni sulla. Ennen 9. peliä on jäljellä 34 riviä, joilla on mahdollisuus voittaa täysosuma. Speli numero 9, Kaula Vanne. Ja nyt ryhdymme vemputtamaan tätä kaula ympärille. Ja sinä pääset aloittamaan, tiedätkö minkä takia? En vielä. Kun harjoituksessa sait melkein yhden. Kaarina melkein meinasi yhden saada, mutta pikkusen epäonnistui ne lopussa. Selvä, no niin. Mutta onko kumpaan suuntaan? Mitä? Onko mitään väliä kumpaan suuntaan? Ei mitään väliä. Aika alkaa. Aika on 10 sekuntia. Aika alkaa. Nyt! 1, 2. No nyt, ai, nyt yksi, joo, yksi on tullut jo. Yksi on tullut jo. Ja sitten vielä kohta tulee toinen ja 2. No ei tullutkaan, no ei kun jatka. Sinä sait sen yhden nyt kuule ihan kokonaan, onneksi olkoon. Juu. Kyllä kertakaikin, se oli... Niin sitä ei mene ylittää itsensä, kun joutuu kovan paikan eteen vai mitä? Ei kun tää oli pehmeä paikka. Tää oli pehmeä paikka. Sanoin väärän välinen paikka. No niin, aika alkaa. Nyt 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 18. Se meni hyvin. Mikä tuli? Nauratti koko ajan. Ai nauratti. Olenko sekin kuin itkeen? Hyvä. Hyvä, että itkeen. Jos naurattaa kesin kilpailun, siitä saa 8 markkaa lisää. All right, no vähän nettoa. Kannatti nauraa, joo. Hymyllä rahoiksi. No niin, ja Jouko, aika alkaa nyt. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 24.
hyvin pyöritetty. Ihan 24. Siinä on Riikullakin tekemistä, joka on sentään piirimestari tässä. En tiedä minkä piirin. Sipori. Joo, kolmonen poliisipiirimestari. No niin, aika alkaa nyt. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 25. Voititko? Montako se joukko sait? 24. 24, no niin, Riku. Riku voitti, hyvä. Minä ponen tuon napin kiinni. Ja haaste on... Jaha, mikäköhän sun tulos kuulee? 25. Mun pitää saada 28, jos olet 3 tonnin vedon. Asia selvä. Asia selvä. No niin, laskis ääni. Ei kun Kaarina saa laskea ääni. Timakala äänillä. No niin. Kiitos. Huhhuh. Aika alkaa. Nyt! Ääni! 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. Ai tuli se! Tuliko? Jaa. Yli 29. Yli 29? Aivan. Niin. Että sä tuota... sen yhden, niin se oli melkein kolme. Kyllä. Vanne menee remontti. Joo, kiitos. Ja se on tasapeli, no money. Thank you. Ennen viimeistä speliä on vielä 5 riviä, jolla on mahdollisuus voittaa täysosuma. Speli numero 10, hyppy naru. Naruhyppy alkaa, kun te olette hypänneet arvioita noin 12 kertaa. Sen jälkeen Tanner tömisee ja aitaa kaatuu. Ja lattia sortuu. Kellarin on pantu tukipylväitä, ei mitään hätää. Valmiina, aikaa 10 sekuntia, aika alkaa nyt! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 7, 7 ojoi. 7, voi kun se jäi kantapää alle. No niin, sitten tuota... No niin, tule Kaarina tänne vähän katselemaan tätä touhua tässä. 7, niin... Siirtykää vähän kauemmas. Aika... Eipäs lähtee. No niin, aika alkaa valmiina. Aika alkaa nyt! Ei vielä mitään. No niin, no niin. 1, hyvä. 2, 1 vasta. Ai ai. Saatiin ainakin 1. 2, 3, 4, 5, 4 taisi tulla. 4 taisi tulla. On se niin kova. Ja Kaarina. Tosta lähtisi. Kaarina, mitä? En nyt ole sun pyöritys. Ei kun vuoret ennen pyöritätte. No niin, Jenni taakse. Jenni taakse. Aha. Juu, juu. Aivan. No niin, teillä on 7 siellä. Valmiina. Aika alkaa. Nyt! 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Tämä on meidän. Nyt se on teidän kyllä. Joo. Ja sitten, ei puutu kuin 14, mutta kyllä se voi saada. Voi. Pankaa heti alussa hirveä vauhti ja sitten lopussa kannattaa hidastella jo. Valmiina. Vikkeliä. Aika alkaa. Nyt. 5, 6, 5. No niin, 5, 6, 7, 8, 9, 9. Ette te mitään huonoja ole. Ette mitään. Kiitos, Jenni. Ja yksin hyppy alkaa. Saako kietoa tätä? Ei, ei saa, pitää ihan kapulusti. Aika alkaa. Nyt! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 20, 21, 22, 23, 23. Oot sinä nyt siinä toisena? Ei minä toisena vai? Enhän minähän, minähän vaan tältä sivulta nöyränä katselen. Aika alkaa nyt! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 14, 14, 14, 14. Ja Jennihän se voitti 23. No. Ja haaste oli paljonko? Haaste oli paljonko? 5 100. Sä hyppäät, mä vaan 2000. Nyt mä en uskalla kyllä. Okei, 25, 3 tonnia. Mun sä hyppäät enemmän. En hyppää takulla. Okei, 23. 25, jos en saa 25, oot voittanut 2 tonnia. Okei. Okay. Laske sinä ääneen. Joo. Aika alkaa. Nyt! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Ai, ai, no enää, mä saadun nyt, katon nyt. Siihen se meni. En mä tiedä. Voi, hemmetti. Tämmöisiä tietoisia. Kyllä. Aika hyvä liikkeellä. Kun mä yritin nyt 30, siihen kaatui. 2000 markkaa on solkku. Munaa sinne. Mutta te olitte hyviä. Kierroksen 29 oikea rivi on seuraava. 3, 2, 2, 4, 3, 1, 1, 2, 4 ja 2. Ja mikäli tällä kierroksella löytyy vain yksi täysosuma, on voittosumma noin 196 800 markkaa. Ja kohta nähdään, miten käy. Kasinopelin jälkeen näytetään nyt oikein lähempää teille 100 000, saatte katsoa sitä. Se on tämän näköinen. Se on tämän näköinen. Ja sillä saa vaikka mitään kivaa. Päivää, Päivi. Päivi. Esittelytkö itsestänne? Kuka olet? Kerro. Päivi Jokela Tampereelta. Päivi Jokela Tampereelta. Mitä teet? Paistelen pihviä torin pihvissä. Pihvejä! Kiitos, kiitos. Sekä se kassi yli tulla takana. Joo. Kohta maistellaan. Ja sitten Raili. Raili Koivisto Hämeenlinnasta ja on eläkkeellä. Eläkkeellä. Tämmönen vanha mummo. Vanha mummo. Hyvä. No niin. Niin. Ja itse päätätte, mitkä kortit odotatte. Näyttäkää mulle, mitkä ne ovat. No nyt. Niin. Tosta. Että minua ei tässä tarvitse katsoa syyttää tästä ongelmasta. Oi, kun se tuli nopeasti. Voi. Paras mahdollinen alku. Kutoset molemmilta. Voi voi. Mitenkä voi näin käydä? Pienin palkinto jo 5000 markkaa no niin. Puhtoisena kätöiseen. Ja seuraavat kortit. Tästä näin. Hyvä. No niin. Ja nyt sitten on nimittäin seiskoja. Ei ole. Katsokaa seiskoja. Mitä? Ässä ja seiska. Voi harmi, sanoo siellä Jennikin niin kauniisti. Sieltä lähti kota, molemmilta lähti nyt niin kuin 100 000, mutta eri päistä se on. Mutta se on ihan sama raha, ei sillä ole mitään eroa. Ja sitten, olkaa hyvä. Tästä näin. Ja nyt on semmoista vitosen sorttia täällä. Näin! Ja tehän olette tasaväkistä hommaa. Nyt lähti molemmilta kakkoset taas. Tehän otatte ihan niin kuin pitääkin, 30 tonnia pois joo, molemmilta. Teillä on ihan tasapeli tällä hetkellä. Ja sitten, juu, ja sitten vaitte pihvejä paistelit. Aha. Ja hups! Ja 4 ja 5. Nyt on vieläkin melkein tasaista. 4 Railita pois, 15 tonnia ja Päiviltä vaan 10 000 pois. No niin, selvä. Tai oikeastaan päinvastoin. Ja vielä kerran yhtä aikaa. No nyt ne otti samat kortit. Nyt ne otti samat kortit. Elä ole 7 ja S. Ei ole! Eikä ollut. Ai ai. 3 lähti Raililta 20 tonnia ja sulta lähti sitten Päivitä. Nyt lähti S. Mutta kattokaas mitä Raililla on. 100 000 ja 10 000. No nyt tämä rupeaa. Ja Päivi aloittaa. Päivi aloittaa. Kumpi hyvä se voi vielä tämän kilpailun voittaa. Ei tiedä vielä. Olen nyt 4. Ja se oli 4, eli siis 10 000 joka tapauksessa tulet saamaan jo Raili. Se on varma, ei kun Päivi, tulet 10 000 saamaan. Ja sulla se on nyt kuule, katsotaan täällä, että on 3 oli. Hyvänen aika siitä. Mä otan tämän. Otatko sen? Otan. Etkä, et saa vaihtaakaan no, enää. Ei se. Kelluttaako kun enää ei, vaihtaa? Ei se, kato pelaa joka peli. Aha, no onpa remseet mielipiteet. Voi, mitä on niin kauheita, kuka tulisi katsomaan. Nyt katsotaan, on tärkeä. 1, 2, 3. Nyt! Ja 7. Voi. No ei pelännyt kyllä, ei, kun otti niin, sen joo. Siitä lähti nyt kasinopotti pois. Mutta tulos oli se, että Päivi sai 20 000 markkaa ja Raili 5 000 markkaa. Paljon. Onneksi olkoon hyvin paljon. Laulakaa mukana. No niin, ja sillä tavalla se alussa tehty, kun oppikysymys meni ihan läskiksi. Nimittäin, että koska hyväksytään kädellä tehty maali jalkapallossa, aina se hyväksytään, jos maalivahti heittäytyy, jos hipaisee sen kättä ja menee maaliin, se on maali. Mutta hyökkäävän joukkueen kädellä tehty maali, koska semmoinen hyväksytään, siihen saatte vastauksen 2 viikon kuluttua. Miettikää sitä siihen saakka. Minä en vielä paljasta. Siis hyökkäävän joukkueen kädellä tehty maali. Ymmärsitkö? Ymmärsin. No kiva. No niin. Ja sitten tuota... Olipa tasaväkiset kilpailut, sen minä tiedän tässä vaiheessa, että mitenkä kävi sitten tulokset. -5 000. Kaarina, -5 000, hyvä. Miten me tehdään sen kanssa? Sen kanssa. Neuvotellaan sitä sitten tuon lihapatojen ääressä. Ja 3 oli
Kolmas oli plus 2000. Jenni. Onneksi olkoon kaksoisvoittona. Niin, mutta kaksoisvoittaja herralle kummikoisesta voitti. Se täytyy olla aika tasainen tulos. Toinen sai plus 3000 ja voittaja plus 4000. Ja se on Jouko. Onneksi olkoon 4000 markkaa ja 3000 markkaa teille. Tehän voitte panna puoliksi potin sitten. Oikein hyvä. Kiitoksia. Tässä olivat siis maailman vahvimmat miehet ja maailman kauneimmat naiset. Näin me alun perin sovimme. Ja maailman hauskin Pekka. Kyllä, juu, kyllä. Ja kiitoksia sulle näistä kaunista sanoista. Ja mitä kävikään muissa kilpailuissa. Tämän kierroksen alustavassa voittojen etsinnässä löytyi kaksi täysosumaa. Ja näin ollen voittajat saavat 98 436 markkaa, kumpikin puhtaana käteen. Oikein paljon onnea. Onnea. Tämän viikon lisäarvontaan. Viime viikon aikana veikkaukseen palautettujen ei-voittaneiden spedenspelitositteiden joukosta on arvottu 11 voittajaa ja voiton jako on seuraava. Yksi sellainen voitto, joka on 1000 markkaa jokaiselta pelatulta riviltä, ja voittaja on Lassi Kaskimäki Karvialta. Hän oli pelannut kaikki 10 riviä, eli Lassi voittaa 10 000 markkaa. Oikein paljon onnea. Oikein paljon onnea. Lisäksi 10 sellaista voittoa, jotka ovat 100 markkaa jokaiselta pelatulta riviltä. Eli 100 markkaa Riina Kukkonen, Seinäjoki. 400 markkaa Alpo Pyykkönen, Ämmänsaari. Seuraavat henkilöt ovat voittaneet 1000 markkaa. Jasu Koskivirta, Mikkeli. Marjatta Korhonen, Hämeenlinna. Maaret Luoto, Parkano. Raili Salonen, Riihimäki. Eero Kivistö, Pori. Maija Haapakoski, Ylivieska. Sinikka Turkia, Lappeenranta. Ja Alli Hiltonen, Kemijärvi. Onnittelut. Oikein paljon onnea. Ja lisäarvontaan osallistut lähettämällä ei-voittaneen spelitositteen tähän osoitteeseen, mutta nyt Tampereen veikkaukseen. Ja uudet lisäarvonnat jatkuvat aina tämän vuoden loppuun, ja lisäarvontaan osallistut siis aina kierroksesta 27 lähtien. Ja kuponki osallistuu aina seuraavaan mahdolliseen viikkoarvontaan. Ja mistä summasta tässä viikkoarvonnassa on oikein kyse? Eli pääpottiin on tähän mennessä kertynyt 101 500 markkaa. Ja pottihan kasvaa joka viikko sen mukaan, kuinka paljon viikkoarvontojen voittajat ovat pelanneet riviä. Eli viikkoarvonnoista jakamatta jääneet rahat siirtyvät sitten pääpottiin joka viikko. Eli kannattaa todellakin osallistua vai mitä? Joo, kyllä, ehdottomasti. Ja ensi viikon kilpailijoina meillä on täällä lastenklinikan kummina lastenpsykiatrian professori Fredrik Almqvist. Sekä mukana on myös ruututoimittaja Satu-Maria Tenhielä. Sekä laulaja Juha-Matti. Ja Miss Tango Saija Mylläri. Eli spedien spedit. Jokain sellaista. Ensi torstaina. Hei hei! Moi moi!